lucu vahvan. Miksu? Oh, Miguel. No, paano na ka? Meron na bang rep? Taklain sen tunteen ole. Me mennään takaisin. Miksu on 7 V. No niin. Kovalla. No, hyvä. Nee. Paljastaa jalkaa. Noniin. Laske alas. Onko niin? Katso tänne päin. Onko hyvä? Mä menin kiiluun. Joo, menet sitten. Onko hyvä? Oh. Joo. Onko meillä on aika lomalla? Teet mitä sä tahdot, eikö niin? Onko kiva? Joo. Ja. Lam ya, nyari lam. Karena goreng mui mana? Goreng mui sangka. Tanya kamera totale, nole. Kak ngata. Alle. Napan hamia ya. Nó kem đi tung tay vợ, đi tung tay ác hả, nó đi tung tay ác hả? Mà văn ham ya hả? Dạ. Là tội. Rita kan itu. Rita ya airport. Siapa? Airport. Keluar di alam. Iya. Maailma paras tänä vuonna kasvaa hyvin. Mikä Roman iskän ja äidin pelto? Eli tämä vuosi eli 2004. Niin. Tää pinnatti taas hyvin. Ja Tämä on asialainen perhe. Järai kävi puoli Vietnam lapsi ja puoli Järai lapsi. Kato tää mies. Toi herranen. Tää on kesäkurpissa alkaa kuppistamisen. Niin hyvä. Hei, ala. Tää herra. Toi on salattia. Siima. Tää on jättiläinen kesäkurpissa. Eikö niin? Hei, kasvaa hyvin. Jumalauta, kasvaa hyvin. Sama niinku teepuita.